Ja Luukkaan 13. luvussa me tapaamme tällaisen tapauksen, jossa eräs henkilö oli sairas. Sitten vielä sen lisäksi hän oli saatanan sitoma. Ja hänellä vielä sen lisäksi oli ruumiillinenkin vamma, ettei pystynyt edes koskaan kävelemään suorassa niin kuin muut ihmiset. Sitten hän oli vielä juutalaisten uskonnollisuuden perinnäissääntöjen orja. Ja tämä ihminen olisi tarvinnut kokia pelastus. Kerrotaan tällä tavalla tässä kertomuksessa, että Jeesus oli eräänä sapattina synagogassa opettamassa. Tässä ei mainita, mitä Jeesus puhui tuona sapattina. Useinhan on sanottu, mitä Jeesus puhui, ainakin lyhyesti. Tässä vaan sanotaan, että Jeesus oli eräänä sapattina synagogassa opettamassa. Nyt monet ei tiedä, minkälainen juutalainen synagoga on, niin minä mainitsen siitä jotakin, niin se helpommin sitten on helpompi ymmärtää, miten vaikea tämän naisen oli tehdä ratkaisu elämässään. Juutalainen synagogahan on poikkeaa meidän kirkoista sikäli, että siellä on puhujapaikka keskellä lattiaa ja sitä ympäröi sellainen matala aitaus. Ja se, joka puhuu, menee tähän aitauksen sisäpuolelle ja siitä puhuu ihmisille. Sitten siellä perällä on tavallisesti sellainen hyllykkö, jossa säilytettiin näitä vanhan testamentin kirjakääryjä, profetoita. Ja synagogan esimies toi sieltä tällaisen käärön sille, joka puhui. Siitä luettiin kappale ja se vietiin tarkasti takaisin sinne hyllykköön. Kansallahan ei ollut varaa niitä ostaa eikä pitää. Mutta sitten oli vielä jotakin hyvin kummallista meidän olosuhteita ajatellen. Siellä perällä oli parveke ja naiset olivat siellä parvekkeella. Ne eivät saaneet tulla tänne alas, sillä miehet valloitti tämän alasalin. Useimmiten siellä seisottiin, oli siellä muutamia penkkejäkin ja vieläpä sitten miehet seisoivat lakki päässä. Ja se oli hyvin tarkka raja tässä, että nainen ei saanut tulla sinne alas, eikä myöskään miehet saanut Jumalan palveluksen aikana mennä sinne ylös silloin, kun siellä oli naisia. Siellä jos missä oli kastijako, ja se on vielä siellä tänä päivänäkin. Jotkut olette olleet itkumuurilla, niin te näette siellä sen aidan, että sitäpä ei sitten yli mennä. Miehet naisten puolelle, eikä naiset miesten puolelle. No niin. Nyt Jeesus oli tullut tähän synagogaan, ja hän puhui siinä sitten kokoontuneelle ihmisille. Ja mehän näemme Raamatusta yleensä, että mitä Jeesus puhui. Hän puhui pelastuksesta, Jumalan valtakunnasta, tiestä Jumalan luokse, vapaudesta, elämästä. Siitähän Jeesus puhui kuulijoilleen. Ja hänhän vielä puhui, jos Raamattu mainitsi, että hän puhui niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Ja hänen puheensa erosi suuresti siitä, mihin kansa oli tottunut. Mutta nyt, tänä sapattina. Tuossa tuo synagogan rauha järkkyi pahasti siitä, mihin siinä kansa oli tottunut. Siinä puheensa aikana Jeesus aina silloin tällöin katsoo sinne parvekkeelle, naisten joukkoon sinne. Ja hänen silmänsä kiintyy siellä erääseen naishenkilöön, jonka Jeesus erikoisesti huomioi. Jeesus jatkaa puhettansa ja katsoo tietysti välillä muuhunkin yleisöön. Mutta jälleen Jeesuksen katse kääntyy sinne parvekkeelle, tuon yhteen henkilöön, joka siellä on. Jeesus näkee siellä erään naisen, koukistuneen ihmislapsen siellä. Ja Jeesushan näki ihmisten sisimpäänkin, hänellähän oli tiedon lahja, että hän tiesi, mitä ihmiset jopa ajattelivatkin, ja hän tiesi heidän sairautensakin, sen kun hän katsoi vain ihmistä, niin hän tiesi, mitä ihmisessä on. Jeesus näkee tuon naisen, tiesi. Tuo nainen on sairas, koukistunut, täydelleen kykenemätön oikaisemaan itsensä. Jeesus tiesi, tuo nainen on pelastumaton. Ja sitten vielä kaikkien järkyttävin sana tästä naisesta, että hän oli saatanan sitoma. Jeesuksen tulee sääli tuota ihmistä. Jeesus sääli sydämen syvyydestä tuota ihmistä. Se ilmenee monessa Raamatun kohdassa, kun Jeesus katseli kansanjoukkoja, niin hän sääli heitä. Kerrankin hän siellä sanotaan, että kun hän katsoi kansanjoukkoja, niin hän näki,
että ne ovat niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta, ja hänen kävi heitä sääliksi. Samoin kuin tänä päivänä, samoin Jeesuksen aikoina, oli suuret kansajoukot. Tavallaan ihmiset olivat irrallisia ihmisiä. Ne oli kuin lammaslauma, jota vietiin määrätyt poliitikot, määrätyt ideologiat, määrätyt johtajat vei niitä sinne ja tänne. Ne huoju kuin pajut tuulessa tuolla kytösavun aukeilla mailla. Mutta niillä ei ollut rauhaa Jumalassa. Ei ollut lepoa elävässä Jumalassa. Ei ollut pelastusvarmuutta. Ei ollut sitä lepoa ja sitä rauhaa, minkä elävä Jumala antaa. Ne olivat hyljätyt. Ja Jeesuksen kävi näitä ihmisiä sääli. Hän ei ajatellut heille kostoa, eikä tuomiota. Eikä hän ajatellut, että näitä pitäisi rangaista, näitä pitäisi lyödä. Vaan hän sääli näitä ihmisiä, joilla ei ollut rauhaa Jumalassa. Ja kun Jeesus näkee tuon yhden naisen tuolla parvekkeella, hänen kävi sääli tuota naista. Ja sitten Jeesus huomaa, että tuo nainen kuunteli hänen julistustaan. Todennäköisesti tuo nainen kuunteli tarkemmin kuin toiset kuulijat, sillä ehkä tuo sanoma, mitä Jeesus silloin julisti, niin ehkäpä se kosketti niin läheisesti juuri tätä ihmistä. Ja tuo nainen kuuntelee. Ja hän ei kiinnitä mihinkään muun enää huomiota ympärillä oleviin ihmisiin, vaan hän katsoo vain sinne alas Jeesukseen, joka siellä puhuu ja kuuntelee. Ja hänestä tuntuu, että tuo sanoma on minua varten. Tuo sanoma on minua varten. Tuo puhe minulle. Tuo nuori mies puhuu aivan minulle. Yhtäkkiä Jeesus lopetti puheensa. Ojentaa kätensä sinne parvekkeelle ja sanoo tuolle naiselle, aivan tälle yhdelle ihmiselle, sanoo, nainen, tule tänne alas. Se oli rohkea teko Jeesukselta. Eihän synagogassa saanut naista kutsua Jumalan palveluksen aikana sinne alas. Sehän oli juutalaisin perinnäissääntöjen ja tapojen mukaan, se oli täysin kielletty. Mutta Jeesus uskalsi tehdä sellaista, mikä oli vastoin isien perinnäissääntöjä ja isien tapoja. Jeesus uskalsi. Sillä hän tiesi ehdottomasti, että sen minkä hän tekee, niin se on oikein. Ja koska hän aina toimi ihmisten parhaaksi, eikä koskaan heidän tuhokseen, vaan heidän parhaakseen, hän uskalsi toimia. Hän otti sen riskin, vaikka se veikin hänet eräänä päivänä ristin puulle, niin hän otti sen riskin kuitenkin ihmisten hyväksi, vaikka hän tiesi, että yleisö, suuri massa ei hyväksy sitä hänen toimintaansa. Kaikkein vähiten uskonnollinen maailma. Nyt tuo nainen joutui vaikean ratkaisun eteen. Tuo nainenhan oli juutalainen, se ilmenee täällä, Abrahamin tytär. Siis lupauksen lapsi juutalaisista vanhemmista kotoisin. Hän tiesi tarkkaan nämä juutalaisten tavat, säännöt. Tiesi, miten synagogassa pitää olla, miten menetellä, mihin saa mennä, mihin ei saa mennä. Hän tiesi kaikki nämä. Ja nyt Jeesus kutsuu häntä tulemaan sinne alas. Hän tiesi, että jos minä menen, minä olen siitä hetkestä lähtien merkitty ihminen. Silloin on olemassa se vaara, että minut erotetaan jopa synagogasta. Ja se oli kaikkein pahinta, mitä juutalaiselle voi tapahtua, jos hänet kolmen varoituksen ja koeajan jälkeen erotettiin synagogasta. Se oli hirvittävä rangaistus juutalaiselle. Tämä nainen tiesi kaiken tämän, mitä tästä voi seurata, jos minä menen tuonne alas. Hän tiesi, että täällä parvella olevat kanssa sisaret, ne eivät hyväksy missään tapauksessa, että minä menen tuonne, missä nuo miehet ovat tuolla alhaalla. Hän tiesi isien perinnäissäännöt, ne oli hänelle kyllin selvät, ne oli lapsuudesta asti opetettu hänelle tarkkaan noudattamaan, mitä saa tehdä sapattina ja mitä ei, ja kaikki nämä hän tiesi kaikki. Hän joutui elämässään vaikeimman ratkaisun eteen, missä hän oli milloinkaan ja koskaan ollut.
Kumpi merkitsee hänelle nyt enempi? Isien perinnäissäännöt, totutut tavat, juutalainen uskonnollisuus, yleisön mielipide, synagogan esimiehen tuleva viha? Merkitseekö nämä enempi minulle vai minun sieluni pelastus ja mahdollisesti terveyskin? Kumpi minulle nyt merkitsee enempi? Ja tämä nainen joutui lyhyessä ajassa ratkaisemaan tämän asian. Synagogassa on niin hiljaista, että jos neula olisi pudonnut lattialle, se melkein olisi kuultu. Kaikki siellä parvella olevat naiset katsoo, vain tuijottaa tähän yhteen henkilöön. Lähteekö tuo? Lähteekö tuo? Ehkä toiset pukkivat siellä jo toiset toisiaan, että katsotaan nyt meneekö se. Alhaalla olevat miehet kääntyivät arvokkaasti siellä. Pitkissä hiuksissaan niillähän oikeaoppisella on semmoinen tupsu tuossa vielä noin. Musta hattu päässä kuin jollakin tohtorilla. Kääntyi ja katsoo sinne. Mahtaako se täti tulla sieltä? Ei sunkaan se vaan niin hullua, että tulee tänne. Ja kuule, kun juutalainen katsoo vihaisesti, niin mä sanon, että se on. Siinä melkein vapisee härmäläisenkin polvet. Kerran, kun yksi juutalainen katsoo minua oikein vihaisesti, vaikka se oli nuori mies, niin mä lähdin kävelemään. Joo, mä katsoin, että viisainta on, että minä väistyn ja tuo jää, koska minä olen vieraassa maassa. Minä todistin yhdelle Romaniasta tulleelle juutalaiselle siellä kadunvarressa Jerusalemissa pelastuksesta. Niin siellä nuori mies keskeyttää puusepän työt ja tulee siihen lähelle kuuntelemaan, mitäs mä puhun, kun mainitaan sana Jeesus. Ja silloin hän katsoi minua niin kuin korpi kotka olisi tullut haaskalta ja sanoi, että olen yksi Jumala! Englanniksi. Minä paljon englantia osaan, mutta sen verran ymmärsin, mitä tuo poika tarkoittaa. Ja tulee yhä lähemmäksi ja lähemmäksi. Ja katsoin, nyt on viisain, että minä lähden. Muuten olisi tullut höylää päähän. Kerta kaikki. No joo, tämä hento, sairas, vapiseva naispoloinen. Niin hän joutui tekemään ratkaisun. Siellä alhaalla on kaikki nämä juutalaiset urhot kerta kaikkiaan. Siellä riskiä, möhömahaisia, punanenäisiä miehiä siellä. Niin nyt kutsutaan, että tulla tänne. Niin tarvittiin melkoinen annos rohkeutta, että tuo nainen uskaltaa ottaa tämän riskin ja mennä. Niin kuin tuo radiotoimittaja sanoi tuossa radiossa, kun mä sanoin tuolle Sebollen, että tästä kaatumisesta, kun joku kysyy, niin mä sanoin, että niitä on kyllä kaatunut, vaikkei ne usko Jumalaankaan. On varovainen. Sanoi, että täytyy ottaa riski. Mutta se koko ajan vähän pelekäsi minua, se kaveri. Joo. Ja oli tarpeeksi kaukana siellä. No joo, tämä nainen, tämän täytyy uskaltaa ottaa riski. Joko mennä tai jäädä siihen tilaan, missä hän oli sinne synagogaan tullutkin. Hän oli ollut siellä elämänsä aikana varmaan kymmeniä, satoja kertoja. Ja hän oli tullut sinne, hiljalleen hiipinyt sinne parvelle vaivaloisena, taas alas samanlaisena ja majaansa. Ainakin 18 vuoden ajan. Hän miettii, menenkö minä, menenkö minä. Hän tunsi hänen sisäinen maailmansa, huusi, vapautta, vapautta, elämää, vapautta, muutosta. Koko sisäinen maailma huusi. Mutta ympärillä olevat ihmiset, ne olivat kuin painajaisena hänen päällensä. Älä mene, älä mene. Sinä olet merkitty ihminen, jos sinä menet. Rikot tämän synagogan rauhan, rikot isien perinnäissäännöt. Rikot sen, mihin sinä olet oppinut ja mihin sinut on opetettu. Se oli kuin tumma painajainen hänen päällänsä, mutta hänen sisimmässään oli vapautta, lepoa, rauhaa, uutta elämää. Ja kun ihmiselle tulee tuo sisäinen hätä, että minun täytyy saada kokea vapautuminen ja löytää uusi elämä, niin se on niin polttava sisäinen tuska kantaa sitä pitkäänsä, että joku ratkaisu ihmisen täytyy tehdä, sanoa jyrkästi Jumalalle, että ei, taikka sitten lähtiä ja antaa elämänsä Jeesukselle. Jompikumpi täytyy tehdä, kun tämä sisäinen tunne tulee, että minä tarvitsen vapautta ja minä tarvitsen pelastusta ja minä tarvitsen apua.
Mahtaisikohan olla tässä kokouksessa sellainen henkilö? Siitä on pitkä aika täällä Tampereella. Me olin kerran. Olisikohan parikymmentä vuotta. Oli yksi kokous. Minä puhuin Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Eräs nuorehko ihminen oli mennyt kotiinsa ja rukoillut. Jeesus, älä vaan tule tänä yönä. Jeesus, älä vaan tule tänä yönä. Älä vaan tule tänä yönä. Sitten tuli seuraavia kokouksia. Minä muistan, hän oli jossakin tuolla paikkeilla tuossa noin. Ja siinä luovutti elämänsä Jeesukselle. Kun hän sitten oli mennyt kotiinsa, hän oli sanonut, että Jeesus, nyt saat tulla siihen tapaan. Joo. Silloin kun ratkaisu tapahtuu ja ihminen saa kokia voiton, niin se on voitto. Mutta silloinkin, kun jos ihminen tekee ratkaisun kielteisesti, kyllä silloinkin jonkinlainen rauha tulee ihmiselle. Mutta vain hänen oma tuntonsa silloin kovettuu ja paatuu ja hiljalleen turtuu. Ja Jumalan rakkauden henki lakkaa kutsumasta tätä ihmistä. Ja Jumalan henki jättää hänet rauhaan. Ja hiljalleen ihminen loittonee ja loittonee ja loittonee. Ja lopuksi hän ei tunne enää mitään muuta kuin elää omaa elämäänsä ilman Jumalaa, ilman rauhaa, ilman pelastusta. Tämä nainen on tuon vaikean ratkaisun edessä, niin kuin moni teistä on ollut ja on tänä iltana. Siellä on naisväki, ajattelee, mitähän minun mieheni sanoisi, jos minä tulisin uskoon. Mieskin näyttää olevan niin arka, että joskus ajattelee, että mitähän minun vaimoni sanoo, jos minä tulisin uskoon. Sitten monet, että oi, mitä minun työtoverini sanoisi, jos minä tulisin uskoon. Kuinka ihmeessä minä menen Tampellaan huomenna, jos minä tulisin uskoon. Ja ne tarjosi minulle siellä aamulla tupakka ja illan suussa tai siellä ruokatunnilla joku vielä löysi öljypullon tohon ja sanoi, että otapas tosta pikkusen, kun oot niin raihnaisen näköinen. Niin kuinka mä voisin sanoa, että mä kolmosta enää otakaan? Nehän rupesi nauraamaan. Monet tyttäret ajattelee, että mitä kotona sanoo isä ja äiti? Mitä sanoo koulutoverit? Mitä sanoo sukulaiset? Kauheita, mitä ne sanois, jos minä tulisi uskoon? Nehän nauras minut ulos tai pitäisi minua höyrähtäneenä. Ja moni ihminen taistelee tällaisten asioiden kanssa. Sisimmässään tietää, että se olisi ainoa oikea ratkaisu minun elämässäni luovuttaa elämä Jeesukselle. Sisäinen oikeuden tunto sanoo siellä sydämen syvyyksissä, että se on ainut oikea tie, että ihminen pelastuu ja elää Jumalalle. Mutta nämä määrätyt tekijät siellä ulkopuolella, nämä panee vastaan, että älä vaan, älä vaan. Ja siinä tarvitaan melkoinen annos rohkeutta, että ihminen astuu kansanjoukosta ulos vaikka yksikseen. Se on, minä annan elämäni Herralle, minä haluan pelastua. Miehiä yleensä pidetään tänne rohkeampia kuin naisväki. No miksei ne nyt ole, kun ne on väkevempiä, niin sehän heilahtaa yksi pieni tummu sinne tai tänne, kun mies kerran pyöräyttää. Onhan sillä tota voimaa, että osaahan se nyt ainakin kännipäissä, niin sehän on, luulee itsestään, että on leijona peräti. Tai miljonääri, tai omistaa koko Suomen. Mutta me on pannut merkille, että silloin kun pitäisi tulla pelastukseen sisälle, tehdä oikein tosi parannus syntielämästä, ottaa Jeesus Kristus vastaan ja alkaa elämään uutta elämää Jumalan voimasta, niin monen miehen polvet tutisee, kun haavanlehdet syksyisessä tuulessa. Niin. Koko miehinen rohkeus jo. Joo, häpiä meille urhoille. Kun ne olisi yhtä pelokkaita, kun pitää viinakauppaan mennä, niin tämähän muodostuisi paratiisiksi. Mutta sinne ne menee. Kaksi pulloa, vai jaloviinaa, pulla latkaa, minettua, ja sitten kun ne tulee ulos. Kyllä kai minut nähtiin, että minä kävin, ja se maksukin tapahtuu niin reilusti vaan. Tuossa on 105 markkaa, ollut hyvä. Riittääkö, täältä pesee? Kyllä on urhoa, niin. Ja sitten
lauantai-iltana siellä kotona, kun on säihkyvaimo ja pelokkaat lapset, niin siellähän se vasta sankari on. Ja minä olen isäntä tässä talossa ja muut on rannista, niin. Joo, komiahan se on tietysti. Mutta kun pitäisi antaa elämä Jeesukselle, tosi elämä ottaa vastaan, tulla tosi perheen pääksi, tosi isäksi, tosi puolisoksi, vaimolle, jolle kerran vannoi uskollisuutta, niin sitten ei löydykään miestä enää. On Arkalasta kotoisin koko ukko. Niin, mutta on merkillinen ihme siinä, että vaikka nainen muuten on pelokkaampi, pelkää pimiä ja hautumaata ja kummajaasia ja lehden krahinoitakin joskus yöllä. Mutta merkillistä, että kun elämää Herralle tuli antaa, niin silloin nainen onkin rohkeampi kuin mies. Se uskaltaa useammassa tapauksessa, uskaltaa astua vaikka koko kansanjoukkoon ympärillä, niin yksi hento nainen uskaltaa nousta sieltä kansanjoukkoa vastaan ja että minä haluan pelastua. Mä nostan hattua teille, rouvat ja neitit. Tämä nainen oli tämän vaikea ratkaisu edessä. Täällä kerrotaan, että yksikään näistä miehistä tuli uskoon tässä, mutta kerrotaan niistä kyllä jotakin muutakin, että ne murisi siellä. Tämä nainen päätti. Minä menen. Minä menen. Ei hän sitä kova äänisesti siellä huutanut, mutta hän päätti sydämessään, minä menen. Ja lähtee hiljaa liikkumaan sieltä. Se ei ollut tapahtunut lentämällä se tulo sieltä alas. Hän oli sairas, heikko, koukistunut, vihollisen sitoma. Tulee hiljaa sieltä, rappu rapulta, alas. Sitten on keskikäytävän kohdalla siitä. Ja salissa on kuoleman hiljaisuus. Jeesus seisoo siinä keskellä synagogan lattiaa. Synagogan esimies on siellä, missä kirjakääriä säilytettiin. Katsoo sieltä ovelle päin. Miehet katsoo kaikki sitä tulijaa. Parvekkeella toiset ovat siellä, naiset nousseet ylös ja ne kurkottaa, että mitähän siellä alhaalla nyt sitten tapahtuu, kun tuo tummu tuonne läksi. Mutta tuo nainen tulee. Hän tulee. Hän tulee. Hän tunsi. Nyt minua kutsuu Jumalan poika. Hän tajusi alitajunnossaan. Tämä on minun elämäni hetki ja minun tilaisuuteni. Nyt! Tässä ja nyt! Tuskin hän sitä sanaa tiesi, niin kuin me sen täällä. Mutta hän tajusi, että tämä on minun elämäni tilaisuus. Ja hän tulee hiljaa sieltä. Askel askeleelta. Ei varmaan tule mitenkään mahtavasti, vaan vapisevana, heikkona. Ja sydän jyskyttää, tuntuu, että se tulee ulos rinnasta. Sillä hän oli vielä kaiken lisäksi saatanan sitoma, niin totta, siellä vihollinen koko ajan jänkutti vastaan. Älä mene, älä mene, älä mene, älä mene, älä mene, älä mene. Mutta hän tulee. Jumalahan on antanut ihmiselle tahdon, että ihminen saa valita. Joko tulla Herran luokse tai jäädä tulematta. Jumalahan ei pakota. Ei Jeesus pakottanut tuota naista tulemaan sieltä. Hän oli saanut jäädä parvekkeelle. Jeesus vain kutsui rakkaudessaan tuota henkilöä. Ja lopulta tuo nainen seisoo siinä Jeesuksen edessä sellaisena, kun hän nyt voi siinä seistä. Ei hän osaa tehdä mitään. Ei hän rukoillut. Ei hän osannut Jeesusta rukoilla, kun hän ei ollut pelastunutkaan. Hän on siinä. Mutta hän oli osannut tehdä jotakin. Kun Jeesus kutsui, hän oli totellut tuota kutsua. Muuta hän ei osannut kuin totella, kun Jeesus kutsui häntä. Ja nyt hän on siinä. Tässä olen, niin kuin Kliminko laulaa siinä levyllä. Tässä olen. Jeesus katsoo tuota ihmistä. Sääli, rakastaa. Ojentaa kätensä ja sanoo, että nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi. Ja silloin alkaa tapahtua ihme. Jeesus kosketti häntä siinä. Tuo nainen tuntee, miten Jumalan voima alkaa mennä hänen ruumiinsa lävitse. Minä uskon, että hän tunsi aivan samalla tavalla kuin nykyään parantuneet kertovat. Varmaan hän tunsi, miten semmoinen lämmin virta menee läpi koko olemuksen. Niin suloinen lämmin virta vaan menee tuolla selästä läpi. Ja hän huomaa, hän alkaa hiljalleen oikaisemaan itseänsä suoraksi.
Ja hetken kuluttua hän huomaa olevansa vapaa ihminen. Ja silloin, Raamattu kertoo, hän alkoi ylistämään Jumalaa. Hän unohti sen synagogan hiljaisuuden, mihin siellä oli totuttu nököttämään ja murjottamaan. Niin kuin semmoisessa muotojumalisessa Jumalan palveluksessa on, eihän siellä passaa äänellä eikä huudella eikä ylistellä Herraa, siellähän pitää olla niin kuin viimeisellä tuomiolla. Muuten veikeitä, en halua pilkata, mutta se kuulostaa mun korvaani joskus radiosta, mä kuulin, kun eräs pappi sanoi näin. Hän itse kertasi tämän asian, että tuomio sunnuntaina tuomio kirkossa saarnaa tuomio rovasti. Ja sitten hän vähän niin kuin naurahti siihen päälle. Ja sitten jatko puhettansa. Se onkin kyllä merkillinen yhdistelmä, eikö? Tuomio sunnuntaina tuomio rovasti saarnaa tuomio kirkossa. No joo, tämä nyt vaan oli tällainen, että ihmisillä joskus on sellainen tunne vaan määrätyissä tilanteissa, että ei tässä nyt osaa ruveta riemuitsemaan, ja eikä ne osaa toiset riemuitakaan, jos ei ole kokenut mitään Jumalasta, niin miten sitä riemuitsee, jos ei ole pelastunut, ei pyhällä hengellä täyttynyt, ei parantunut, ei vapauden toivoakaan ole muuta kuin korkeintaan, jos jotenkin viimeisellä tuomiolla selviäisi näistä asioista. Niin mitenpä siinä riemuitsee? Sehän on mahdottomuus. Kun ei ole kokenut, niin ei ole kokenut. Mutta tämä nainen koki. Hän koki, ensin hän koki ruumiin terveyden, kun Jumalan voiman virta meni lävitse. Sitten hän koki sisäisen vapauden. Jeesus sanoi siellä myöhemmin, että tämä nainen, jota saatana on pitänyt sidottuna, katso jo 18 vuotta. Hän vapautui tästä siteestä. Hän tunsi hengessä ja sielussaan. Minä olen vapaa. Vapaa! Oi, mikä tunne on, kun syntinen kokee, että minä olen vapaa! Sitä ei osaa kertoa, mikä se tunne on, kun tuntee, että minä olen vapaa. Vihollinen ei omista minusta yhtä hiussuortuvaa. Minä olen vapaa, Jumala lapsi. Ja tuo nainen koki tuossa hetkessä, lyhyessä hetkessä vapauden ja myöskin ruumiin terveyden, sielunsa parantumisen. Ja hän ylisti Jumalaa, hän unohti mammat siellä parvekkeella, urhot täällä alhaalla. Seisoo siinä ja juutalainen tapa oli siellä vanhassa testamentissa vielä kohottaa kädetkin ylös, jos Jumalaa ylisti, silloin kun heillä oli oikea suhde Herraan. Ja hän ylistää siellä Herraa ja toiset katselee ja ihmettelee. Ja synagogan esimies kävelee närkästyneenä siellä kirjahyllyjensä ääressä edestakaisin. Nyt tuo, jos olisi ollut härmäläinen se synagogan esimies, niin se olisi varmaan sanotaan, että tuo akka tuli ja pilasi kaikki. Täällä oli niin hyvä ja rauhallinen ja hyvä järjestys meillä aina ollut ja tuo akka tuli ja pani pilalle ja tuo Jeesuskin keskeytti tuon puheen, se oli niin mielenkiintoinen, mitenkä tuo puhe olisi mahtanut päättyäkään, mutta tuo akka pani kaikki pilalle. Jos olisi härmästä ollut, niin se olisi käyttänyt tätä nimitystä. Mä en tiedä, minkälainen juutalaisen nimitys oli silloin, kun ne moitti toista. Ja oli vihainen, se ilmenee täällä tekstissä myöhemmin, että hän oli vihainen. Ja täti unohti kaikki, halleluja, ylisti vain Herraa. Silloin kun ihminen kokee Jumalan pelastavan voiman, kun ihminen kokee anteeksiantamuksen sulaisuuden, silloin ei merkitse enää mitään, mitä ulkopuoliset ihmiset sanoo. Tämä on Jumalan ja minun välinen suhde, että minä olen saanut yhteyden elävään Jumalaan. Minä olen vapaa, pelastettu, Jumalan lapsi. Tuo nainen aikansa siinä ylisteli Herraa. Sitten hän tietysti huomasi, että jaa, nämä toisethan kaikki tässä nyt vaan kuuntelee, eikä ne... Ja vähän katselee ympärilleen ja huomasi synagogan esimiehenkin siellä kirjahyllynsä vieressä. Ja vähän on ihmeissään, että menikö tämä nyt kaikki pilalle mun tähteni tämä kirkonmeno täällä. Tai synagogan, miksi ne nyt sanoi sitä siellä Jumalan palvelusta ja miksi. Ja kun tuo täti lakkasi ylistämästä siinä, hymyilee tietysti ja hämmentyneenä katselee ympärille ja sydän kuohuu iloa ja riemua, niin synagogan esimies ottaa puheenvuoron ja sanoo näin. 6 päivä on, jona tulee työtä tehdä. Tulkaa siis niinä päivinä parannuttamaan itsenne, älkääkä tulko sapatin päivänä. Ja oli vihainen vielä. Sitten kun synagogan esimies lopetti puheensa, niin Jeesus
otti uudelleen puheenvuoron. Ei palannut entiseen tekstiin. Ei Jeesus ollut koskaan sidottu minkäänlaiseen tekstiin. Hän puhui aina sen, mikä tilanne oli sinä hetkenä, jossa elettiin. Hän sanoi, että jos teillä on härkä, Jeesushan tiesi, että näillä ihmisillä on härkiä, viettekö te sitä sapattina seimeltä juomaan? Kansa nyökkäs. Tietysti. Tottahan härälle nyt täytyy sapattina juomista antaa. Luonnonsuojelijoita on ollut aina. Mm. No jos teillä on aasi, päästättekö te sen sapattina seimeltä, että se pääsee syömään taikka juomaan? Tietysti, ajattelee kansa. Ja nyökkää päätä, totta kai! Aasi, joka tekee niin raskaan työn kuutena päivänä, eihän me nyt voi olla niin julmia, että me pitäisimme sen sitten syömättä sapattina. Tietysti me viemme sen juomaan, kansa siellä myhäilee. Totta kai! Jeesus huokaisee hengessä. Hän oli aikaisemmin jo eräässä tilaisuudessa sanonut, kun hän puhui lampaan putuamisesta kuoppaan. Hän sanoi, kuinka suurempi arvoinen onkaan ihminen kuin lammas. Mutta nyt hän ei puhunut lampaasta, vaan aasista ja härästä. Te viette siis aasin ja härän sapattina seimeltä. Joo, kyllä. Sitten hän kääntyy päin tätä naista ja sanoo, ja katso tätä naista, jota saatana on pitänyt sidottuna jo 18 vuotta. Tätäkö ei olisi pitänyt päästää tästä siteestä sapatin päivänä? Ja sitten Jeesus on hiljaa. Odottaa. Ja Raamattu jatkaa. Ja kaikki hänen vastustajansa häpesivät. Mutta sitten jatkaa Raamattu. Kansa iloitsi niistä teoista, joita Jeesus teki. Siellä ne toiset sitten tulivatkin yhtäkkiä tolkkuinsa ja ymmärsivät, että voi hyvänä aika, miten hulluja me olemme. Härkä saa juoda sapattina ja aasi saa mennä seimeltä hakemaan ruohoa sapattina ja juomaan. Voi hyvänä aika. Ja ihmislapsi, joka on saatanan sitomana ollut 18 vuotta, niin tätäkö ei pitäisi päästää vapauteen? Kyllä me olemme olleet tyhmiä. Ja silloin ne tekee monet parannusta siellä omassa tunnossaan. Ja rohkeimmat alkaakin ylistää Jumalaa. Näinhän se oikein onkin. Onhan se nyt ihminen tärkeämpi kuin härkä taikka aas. Ja nämä ihmiset, kun lähtee pois sieltä synagogasta, siellä käy melkoinen ristiveto siellä matkalla, kun ne menee. Toiset on häpeissään, toiset murisee ja humisee siellä. Ja toiset ovat saaneet rohkeutta, mutta tästä asiastahan saa iloita oikein. Ja kaikkien rohkeimmat menee sen parantuneen naisen ympärille siellä kadulla, kun ne menee pois. Ja sanoo, miltä se nyt sinusta tuntuu? Miltä se nyt sinusta tuntuu? Tuntuuko se selässä hyvälle? Kuinka sä koit sen? Ja täti selostaa joka puolelle. Kuule, kävi kun lämmin virta täältä meni vaan. Ja minä vaan kuule rupesin nostamaan selkääni itseäni suoraksi ja minä parani. Ja no miltä sinusta tuntuu? Voi kuule, niin hyvälle, niin hyvälle, niin hyvälle. Niin. Jos teillä on aikaa, niin tulkaa meille. Keitetään vähän siellä viinimarja mehua ja tulkaa meille ja jutellaan meille lisää. Ja minusta tuntuu, että iso saattue. Synagogan mummoja siellä pitkissä tantuissa. Voisi olla joku nuorempikin joukossa menee tämän parantuneen ja pelastuneen sisaren luokse hänen majaansa. Ja ei se nyt varmaan hyvin siistissä kunnossa ollut. Ei siihen aikaan ollut kotisisarta eikä niitä tullut kukaan lähettänyt kotisisaria. Tää soittaa vaan numeroon se jäsen, niin silloin tulee tuut, put, tyyt, tyyt. Pois alta täällä tulee kotisisar. Kyllä ne hyviä on minä. Olis vaan enempi mun puolesta. Joka Hussollin kotisisari, niin aina parempi. Mutta siihen aikaan ei ollut kotisisaria, eikä muitakaan oikein läheisiä sisaria. Niin ei siellä varmaan, kun tämä sairas mummo oli siellä kulkenut väärässä 18 vuotta, niin ei siellä varmaan kaikki pölyt ollut pyyhitty niin kuin nykyään. Missä se Linne? Nyt mun on oltava hiljaa, kun mä rupesin tähän hommaan. Meillä heiluu se rasu aina.
tämä täti ei ollut pystynyt siihen, ja kun sinne tulee yhtäkkiä tupa täyteen vieraita, niin varmaan sanoo, että voi anteeksi nyt, että meillä on täällä tällaista. Niin nämä sanoo, että kuule, ei haittaa yhtään mitään, kuule, me jeleppaamme sinua nyt, me autamme sinua nyt. Mutta nyt iloitaan siitä, että sinä olet pelastunut ja sinä olet parantunut ja sinulle on käynyt noin hyvin tänä päivänä. Ja siellä alkoi merkillinen elämä vilski siinä pienessä majassa, missä tämä ihminen oli asunut. Hän uskalsi ottaa riskin ja tulla, kun Jeesus kutsui. Ja hän koki uuden elämän. Hän koki, että jumalallinen elämä voittaa ja voitti hänen elämässään. Ja hänestä tuli Jumalan lapsi. Ja merkillistä vielä, parantui sairaudestaan Jumalan voiman kautta. Nyt me emme ole Israelissa, me emme kyllä ensi kuussa, mutta nyt me emme ole siellä. Eikä juutalaisessa synagogassa. Me olemme nyt täällä tänä iltana, mutta asiat ovat aivan samalla tavalla ihmisten elämässä. Jeesus kutsuu yksilöihmistä sieltä luoksensa. Ja jokainen ihminen joutuu vuorollaan tämän ratkaisun eteen. Tottelenko kutsua ja annan elämäni Herralle, vai saako ihmiset määrätä minun ikuisuuteni ja tulevaisuuteni? Täällä on tänään monta, joka ei anna ihmisten määrätä sitä, missä sinä kerran ikuisuuden vietät. Minä en anna ihmisten ratkaista sitä asiaa. Maailmassa on yli 4 miljardia ihmistä. Ja vaikka ne kaikki nousis minua vastaan, niin minä olen päättänyt, että minä jatkan tätä tietä siihen asti, kunnes minä astun porteista sisälle taivasten valtakuntaan. Sen saa tietää perkele, helvetti, pimeys ja ihmiset tänä iltana, että minä en pirännyt, koska minä olen löytänyt Jeesuksen Kristuksen. Minä en anna sieluani ihmisten käsiin, että jumalaton juopotteleva, horjuva, oksenteleva maailma, että ne sais määrätä, olenko minä taivaassa tai helvetissä. Se ratkaistaan Jumala ja minun kanssa se asia, missä minä olen iankaikkisuuteni. Ja minä olen se ratkaissut. Minä olen Jumalan kanssa. Minä olen taivasten valtakunnassa ikuisuuteni. Ihmiset ei määrää sitä. Jumala on lähettänyt poikansa Kristuksen ja hänen sovintovereensa kautta minä olen saanut syntini anteeksi. Ja minä palvelen Jumalaa. Sanokoon sitten maailman mitä tahansa, se on aivan sama. Sanokoon vaikka noitien noidaksi, niin yksi lysti. Se on aivan sama kuin tuo sylki tuossa tipahti, sillä ei ole mitään merkitystä. Se enempää ei ole merkitystä sillä, mitä jumalaton maailma sanoo. Mutta se painaa minun elämässäni, mitä Jumala sanoo. Mitä Jumala sanoo, se ratkaisee minun kohtaloni ajassa, kuolemassa ja ikuisuudessa. Ja Jumala on sanonut, että minun syntini on anteeksi annettu Jeesuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen tähden. Ja minä olen onnellinen siitä ja minä kiitän Jumalaa, että minä olen saanut tämän etuoikeuden omistaa pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Ja nyt on sinun vuorosi tänä iltana tehdä tämä ratkaisu. Nyt me nousemme ylös ja ylistämme hetkisen Herraa. Palvomme Jumalaa. Me emme ole juutalaisessa synagogassa, vaan me olemme Saalem-temppelissä, jossa on oikeus ja vapaus ylistää Jumalaa. Täällä saa kiittää Herraa. Ja mitä vapaammin sinä palvot, sen voimallisemmin sinä koet Jumalan hengen toiminnan sinun elämässäsi. Ja nyt me ylistämme Jeesusta. Oo Jeesus. Se voi olla, että kaikki ei ehdi tulla rukousjonoon tänä iltana. Se ei ole välttämätön. Sinä voit kokea Jumalan voiman niin kuin henkilö, josta Alpo-veljeni kertoi. Ja monet lukemattomat muut ovat sen kokeneet yleisön joukossa, kun Jumalan henki on koskettanut heidän ruumistaan ja ne on parantuneet Jumalan voiman kautta, kun pyhä henki on koskettanut. Ja me teemme näin nytkin. Sinä voit laskea vaikka toisen kätesi, kumman vain haluat, vaikka vasemman kätesi sinne, missä sinulla on kipua. Sydänsairaita siellä on vaikka kuinka moni. Taitaa olla nitroja sulla taskussa nytkin. Kuule, sä voit hetken kuluttua kokia, kun semmoinen lämmin virta menee sinun sydämesi läpi. Se on suloinen lämmin virta, koskettaa sinun vasenta puolta rintaasi. Ja kuule, sinä voit parantua, kun menet lääkäri vai voit todeta, että ei täällä ole mitään enää. Mm.
Sinä voit laittaa käteesi selkäsi päälle tuonne taakse. Ja hetken kuluttua sä tunnet, miten lämmin virta menee läpi sinun ristiselkäsi siellä ja kipu katoaa. Se on vain Jumalan voima, joka menee sieltä sinun selkäsi lävitse. Ja tauti katoaa. Jopa nivelrikotkin voi parantua, kun Jumalan voima koskettaa sinun selkääsi. Ja hänen luomistyönsä jatkuu sinun elämässäsi. Siellä voi olla reuma sinulla. Sinä voit koottaa ne kätesi kohti Jumalan taivasta ja alkaa ylistämään Herraa, niin tunnet vaan, miten lämmin virta menee sinun ruumiisi lävitse. Nyt me ylistämme Herraa. Täällä toiset tipahtaa jo istumaan Jumalan voimasta, mutta älä nyt sitä ajattele. Ajattele vain Jeesusta. Ja nyt me ylistämme Herraa. Jeesus, minä kiitän sinua, Jeesus, että tänä iltana näiden rakkaitesi yllä lepää sinun pyhä henkesi, Jeesus rakas, jonka sinä olet sanasi mukaan lähettänyt ja joka tänä iltana tekee työtä näissä sinun rakkaissasi, jotka sinun edessäsi ovat. Isä, sinun lupauksesi sanaan vedoten, minä pyydän sinua, Isä, nyt Jeesuksen nimessä. Anna pyhän hengen parantavan voiman vaikuttaa juuri nyt. Minä vetoan, Isä, sinun omaan sanasi. Sanasi sanoo, anokaa mitä ikinä tahdotte, sen minä teen. Minä anon Jeesuksen nimessä terveyttä näille rakkaillesi, jotka täällä ovat. Minä anon heille sielun pelastusta ja anteeksi antamusta. Jeesuksen nimessä, Isä, minä pyydän. Ja Herra, sinä olet itse vastaava sanastasi. Jumala, sinä et anna poikasi nimen joutua häpeään, vaan sinä osoitat näille rakkaillesi, että Jeesus Kristus elää, että hän on Herra, että hänellä on kaikki valta taivaassa ja maassa. Kiitos siitä, mitä olet tehnyt. Kiitos siitä, mitä tänä iltana teet. Kiitos niistä monista, jotka saavat syntinsä anteeksi tänä iltana. Kiitos jokaisesta, joka saa syntinsä anteeksi. Oo, minä ylistän sinua, Jeesus Kristus. Minä kiitän sinua, Jeesus, että tänä iltana ihmiset vapautuvat pelosta, vapautuvat masennuksesta, vapautuvat synneistään, siteistään, kahleistaan. Kiitos, että sinä luot turvallisuuden tunteen pyhän hengen voiman kautta ihmisten sisäiseen maailmaan tänä iltana. Kiitos, Isä, että sinä Jeesuksen nimessä, pyhässä hengessä, luot uutta. Kiitos, Jeesus, että sinä rakastat näitä ihmisiä. Jeesus, kiitos, että sinä rakastat näitä ihmisiä. Kiitos, nämä ihmiset saa tuntia, Jeesus, että sinä rakastat heitä, että nämä ovat sinun rakkaat, joiden edestä sinä, Jeesus, olet kuollut. Oo, minä kiitän sinua, ihmeellinen Jeesus Kristus. Oo, Jeesus, minä palvon sinua, minä jumaloin sinua. Minä rakastan sinua. Minä kunnioitan sinua, Jeesus. Oo, siunattu vapahtaja. Oo, elämän Herra Jeesus Kristus. Oo, Jeesus, ole ylistetty ja kunnioitettu. Jeesus rakas, yhdessä sinun rakkaittesin kanssa, Jeesus, me kunnioitamme sinua. Annamme sinulle ylistyksen. Oo, Jeesus, sydämemme rakkauden, Jeesus, me luovutamme sinulle. Jeesus, se kuuluu sinulle, mestari rakas. Ole ylistetty, elävän Jumalan poika. Kiitos niistä, jotka tänä iltana kokevat pelastuksen, vapauden, terveyden ja uuden elämän nimesi tähden. Kun täällä ystävät vielä yhdessä kiittävät Herraa, sydämessään palvovat Jeesusta, minä kysyn nyt sinulta. Niin kuin Jeesus kutsui tuota naista siellä synagogassa. Nyt on sinun hetkesi. Tuo on tapahtunut lähes 2000 vuotta sitten, mutta nyt on sinun iltasi tänä iltana.
haluatko sinä vastaan ottaa Jeesuksen Kristuksen sinun omaan elämääsi tänä iltana ja tästä illasta eteenpäin? Haluatko sinä, että sinä saat tänä iltana kaikki syntisi häneltä anteeksi ja tulet Jumalan lapseksi? Jos nyt haluat ottaa vastaan Jeesuksen omaan elämääsi, luovuttaa elämäsi hänelle, toivot, että me muistamme rukouksin. Saat kohottaa käteesi ylös merkkinä, että sinä haluat pelastua. Jeesus, siunatkoon täällä, siellä. Voisiko suloisempaa näkyä olla nuori isä, nuori äiti ja kaksi nuorta lasta tässä yhdessä luovuttamassa elämäänsä Jeesukselle? Oi, miten kaunis ja suloinen näky se onkaan.